Joo, mulla jäi toi eilinen kappale tästä Juha T. Hakalan kirjasta Isän kasvatusoppi tuohon, että asiat tulevat minulle eikä minun kuulu nähdä niiden eteen vaivaa. Mikrofoni on varmaan väärässä paikassa. Tämä pitää lukea mun loppuun. Tämä on mun mielestä niin hyvä. Tämä jäi mulla itselläkin vissiin vähän kesken. Eikö se eilen? Niin, joo, eli mä luin tämän viimeisen lauseen tuosta alkavasta, ei kun ensimmäisen lauseen tuosta kappaleesta, eli se päättyi siihen se edellinen video, että näin ajatellaan, koska muuhun ei ole totuttu. Se on paha. Kun tässä käsiteltiin tätä tylsyyttä, joo, että siis niin kuin, että läpikotaisen tylsyyden kautta sietokykysi kehittyi, kun täällä puhuttiin näistä ongelmanratkaisutaidoista, miten ne kehittyy myös vaikeuksien kautta ja ahdistavuudestaan. Huolimatta lapsuuden hitaasti matavilla päivillä on erityinen tehtävä, sen ne kasvattavat. Eli se hitaus, tylsältä tuntuva, niin se kasvattaa. Joo, eli nyt mä jatkan tosta. Näin ajatellaan, koska muuhun ei ole totuttu. Se on paha. Ongelma on monisyinen. Sen yksi piirre juontuu siitä, että medialla on taipumus tarjota mielikuvia työn lopputuloksesta. Mieluummin puhutaan tuotteesta, produktista. Se ja se voitti tai sai aikaan sen. Media ei niinkään kuvaa sitä, millainen oli vaiva, jota voitto tai aikaansaannos edellytti. Tähän pätee ihan siihenkin, että kukaan ei halua nähdä vaivaa. Se tarkoittaa myös sitä, että kukaan ei halua nähdä, kun joku näkee vaivaa. Siis niin kuin se, että niin kuin se ei tarkoita ainoastaan se sanonta sitä, että ei halua itse nähdä vaivaa asian eteen, mutta ei myöskään halua nähdä, kun joku toinen näkee vaivaa sen eteen. Näin mä tämän ymmärrän sen vanhan sanon. Se on monesti ehkä ymmärretty väärin, että kukaan ei halua katsoa, kun joku rehkii joku asia eteen hikihatuseen. Tästä on vitsailtukin kaupungin työntekijä. 10 äijää seisoo montun ympärillä kuin yksi kaivaa. Kun ei sinne katso mahu 10 äijää kaivaa, mutta se on niin kuin tosi niin kuin kukaan ei haluaisi katsoa sitä välttämättä, kun se yksi näkee ihan hemmetisti vaivaa. Niin totta. Mutta se on oikeastaan, sekin on kasvattava, että näkee, että sitten kato vaihdetaan ukkoa todennäköisesti. Mutta se on niin kuin se vaivan näkeminenkin on vaivalloista, että aika usein siinä poltellaan sitten ympärillä tai jutustellaan, että se on, niinku, se on aika tavalla. Mutta niinku se menee niinku näinkin, mutta niinku tää on, mutta niinku media, niinku, sitten tulee popkätti kuskia, mun kaivaa se muuta, rouksen, se on siinä. niinku, mutta niinku, joo, anteeksi, mä väsyin. Media ei niinkään kuvaa sitä, millainen oli vaiva, jota voittotaan aikaansa, niin se edellytti. Tuleekin mieleen, että nuoret pitäisi oikeasti laittaa joskus tuonne hiekkamontulle. Niin ihan niin kuin mä ymmärrän senkin, että tavallaan, että moni ajattelee, että semmoinen työ, missä lapioidaan vaikka paskaa päivästä toiseen, että se ei niin kuin kasvata. Mut kyllä. Että niin kuin itsekin parhaimpia kokemuksia, mitä on kesätöissä ollut, rakennusfirmassa kasvattiin siellä, niin oli just niin kuin, ja kaikista mieluisin työ oli, että me yhtenä päivänä, tai varmaan useampana päivänä, saattaa viikko, niin mä sain semmoisen valtavan hiekkakasan ja sitten mun tehtävä oli kottikärillä ja lapiolla kärätä se hiekka, mikä oli siis kaadettu jonnekin sinne isosta se 10 kuutioa vai mitä se on se hiekkaläjä, mikä rekkaan mahtuu, niin sitten kottikärillä niin kuin, nurmikon poikki. Ja se piti tehdä just tämän takia niin, että kun siinä näki sen vaivan, että se nurmikko ei pilattu koneella. Niin se oli koivu ja ne olisi pitänyt kaataa kaikki, että se kone olisi mahtunut sinne. Niin siellä oli niin kuin joku 10 asuntoa. Rivitaloja, mihin piti niin kuin heittää hiekka sinne laatutuksen alle. Se olisi voinut tehdä koneella nopeasti. Iso kone olisi ajanut, se olisi heittänyt hiekan sinne ja sitten taitava rakennusmies olisi tasoittanut sen.
mä en osannut sitä tasoittaa itse. Se olisi ollut vielä hienompaa, jos mä olisin osannut tasoittaa sen itse. Olisin nähnyt sen lopputuloksen, mutta mä olin niin, en mä ollut mitään koulutusta, niin mä niin kuin tein sen tavallaan sen tylsän ja kivan homman siis tavallaan, että kärsin niin kuin, olisiko niitä ollut kymmenkunta asuntoa, mä en muista sen pitkä rivitalo, jokaisen niin kuin tuonne terassin pohjaan jonkin verran niin kuin hiekkaa. En osannut edes arvioida sitä välttämättä silleen, että kuinka paljon, mutta niin kuin pari kärillistä tai jotain, muutama kärillinen per niin kuin terassi. Ja se oli niin kuin, silleen tosi, niin kuin, ehkä tykkäsin sitä fyysisyydestä vaan. Ja tavallaan se oli niin kuin, mä en tavallaan kokenut sitä tyylisäksi, mä koin sen helpoksi. Niin kuin yliopisto-opiskeluun verrattuna, että niin kuin, se salava niin kuin, aamusta iltaan 8 tuntia niin hiekkaa kottikärriin. Ja kärräät sitä vähän matkaa, muutaman 10 metriä. Se lyheni se matka koko ajan, jos sä aloitat sieltä niin kuin, kauimmasta päädystä, kun se hiekkakasa on niin kuin toisessa päädyssä siellä pihalla. Ja se viet sen sinne niin kuin, kauimmaiselle terassille. Viet sinne. Ja se, niin kuin, se helpottuu koko ajan tavallaan se homma. Sä voit aloittaa sen myös siitä, että se vie lähimmälle terassille, joka on sinne hiekkakasaan. Se on ihan sama. Senkin voi moni tähän, että jos on niin kuin, kuka kokee, että on niin kuin, se niin kuin, mä en muista, miten mä sen edes tein, että meiks mä niin kuin ensin niin kuin sen hiekan sinne kauimmaiselle ja sitten pikkuhiljaa niin kuin lähentyin sitä hiekkalajaa. Vai teiks mä sen silleen, että mä niin kuin aloitin helpommasta päästä, että vein sitä hiekkaa siihen niin kuin ekalle ja sitten kun oli oikein väsynyt, niin sitten kiikutin sitä hitaasti. Mä en muista sitä, jokainen tekee tyylillä. Mut kuitenkin se oli niin kuin, tosi, se on niin kuin mieleen painunut se tavallaan niin kuin mukavimpana kesätyönä, siis aurinkoisena päivänä, mikä se on mukavampaa kuin kärätä tuota rantahiekan hiekkaa tavallaan niin kuin terassiin. Se on niin kuin siis samanlaista hiekkaa, mikä on tuolla siis beachillä, kun menet uimaan. Moni voisi kokea sen tyyliseksi, että sä niin kuin siirrät hiekkaa isommassa läjästä pienempiin läjiin. Lapioit sitä kärriin. Vähän matkaa nelikutat sitä kärriä jonnekin ja sitten kippaat ja sama homma tehdään muutaman kerran uudestaan samaan paikkaan ja siirrytään sitten toiseen, että se on niin kuin yksi tokkainen, että se on vähän semmoista niin kuin paskan lappaminen on vielä ehkä tavallaan yksinkertaisempaa, jos on niin kuin joku navetta tai joku tämmöinen, että siellä on niin kuin yleensä paskakourut tai tämmöiset, että se on, se haju on ehkä siellä epämiellyttävämpi, hiekka ei haise silleen ja se on kiva ympäristö, että mutta se olisi vielä niin kuin kasvattavampaa niin kuin lapioida paskaa. Mutta niin jatketaan. Elikkä ongelma on monisyinen. Sen yksi piiri. Joo, siis millainen vaiva oli, jota voi tuota aikaa. Miksi media jättää asian kertomatta? Kysymysmerkki. Siksi, ettei ole trendikästä, kuka nyt työprosessista haluaa kuulla. Sehän on tylsää puurtamista. Paljon huipumpaa on kuulla saavutuksista. Hieno terassi tuli. Miten se rakennettiin? Se vaan ilmestyi. Moni tykkää kyllä katsoa, kun rakennuksia rakennetaan. Ja niin kuin katsoa sitä yksitoikkaista, kun monta kuukautta, joskus pari vuotta kestää joku. Eikö se ole jo valmis? Se on niin kuin semmoista. Ongelma näkyy myös koulussa. Opettajat ovat kokeneet, että odottamista ja pitkäjänteisyyttä vaativa tekeminen tuottaa yhä useammalle oppilaille vaikeuksia. Lapsille ja nuorille on kyllä ajatuksia ja ideoita. Heissä on luovuutta. He saavat hehkiä ja hankkeita alulle. Mutta heidän loppuun saattamisen tarpeensa on kehittymätön. Niin tämä otsikko olikin siis loppuun saattamisen taito. Siis aliotsikko täällä tuon pääotsikon, joka oli vain 24 tuntia jo, siis tästä isän kasvatusta. Niin mitä suurimmassa urakasta on kyse, niin he se on ollut, että he saavat hehkätä hankkeita alueella, mutta heidän loppuun saattamisen tarpeensa on kehittymätön. Mitä suuremmasta urakasta on kyse, sitä varmempaa on, että työ jää kesken. Siis ihan tuttu tunne monissa asioissa. Monesti on ajatellut, että se ei kiinnosta, ja se monesti onkin. Että ei kaikkia teitä varmaan niin ole tarkoitus niin kuin edes aloittaa tai tehdä. Että niin kuin siinäkin on tietysti sellaista viisautta tulee. Että kannattaa ihan jokaisen ryhtyä, mutta sitten, että jos niin kuin kokee tärkeäksi silleen, niin kuin, ja
ymmärtää. Ja sitten välillä tämmöiset, niin kuin, se on vaikea ehkä saada se motivaatio ihmiselle syntymään, mutta ehkä tämä Hakala tietää tuosta, että miten. Se on ihan hyvä keskustelun aihe kyllä, että niin kuin, kannattaako ihan kaikkea edes aloittaa. Koska me ollaan, ihmiskunta on tehnyt paljon asioita, mitkä jotenkin mielestä on turhia. Mutta loppupelissä kuitenkin se kaikki on niin kuin kasvattanut, että jos niin kuin yksilötasollakin joku työ on tuntunut turhalta, niin vähintään se nähty vaiva siinä ei ollut turhaa. Vaikka sitten saattaa olla, että se koko projekti oli täysin turha eikä tuottanut hedelmää ja firma meni konkkaan, mutta se kokemus ei ollut turha. Että sehän on niin kuin se kasvattava. Sen takia mun mielestä on hirveän hölmöä, että yrittäjiä rankaistaan monesti, tai ennen rankaistiin siitä, että kun ne meni konkurssiin. Ne oli ainakin yrittänyt. Ja se on pahinta sitten, kun ihminen yrittää ja sitten se ei enää edes saisi yrittää, tai sitä rankaistaan siitä, että se epäonnistuu. Ja koulussakin on semmoinen vähän mentaliteetti, että jossain tapauksessa on, että virheestä rankaistaan, että jos sä yrität jotain ja sä epäonnistut, niin sä saat huono arvosanan tai sua mollataan tai kaverit kiusaa tai jos menehtyt, niin siitäkin kiusataan, että se on että kuitenkin se mun mielestä se vaivan näkeminen ja sitten yrittää, niin sehän se on elämässä tärkeintä kuitenkin, että ei luovuta. Plus sitten se, että jos sen saa vielä päätökseen tavallaan jonkun työn tai koulun, niin sehän tuottaa sen tavallaan sen onnistumisen, mutta että ja just toi, että tämä on, että mitä suuremmasta urakasta on, sitä varmempaa on, että työ jää kesken. Niin, se on, että jollekin saattaa olla liian suuria tavoitteitakin ja sitten tulee semmoista kokemusta ja sitten näistä tulee yleensä masennusta sitten niin kuin itselläkin. Sitten monen tavallisen ihmisen arkeen kuuluvat saavutukset, esimerkiksi omakotitalon rakentaminen, ovat todellisuudessa äärimmäistä pitkäjänteisyyttä vaativia suorituksia. No tässä on tämä, nykyisin ei kovin moni enää rakenna omakotitaloa itse. Ne ostetaan avaimet käteen periaatteella. Osa on niin köyhiä tai haluaa säästää, että rakentaa se itse. Mutta se on niin kuin, kuka tietää, kuka on rakentanut itselleen ja perheelleen oma kotitalo, niin se ei ihan yhdessä yössä nouse. Eikä ole ihan halpaa, eikä sitten niiden asuntolainojen maksaminen käy ihan muutamassa vuodessa. Ja nämä on just tämmöisiä esimerkkejä, mitkä ei ihan meikäläisen tyyppiselle esimerkiksi tai jollekin on hyviä. Tästä tuli nyt hyvä dokkari yleensä just näistä kasvatusjutuista, miten ne tarkoitus onkin herättää keskustelua mun mielestä. Mutta tässä on tosi hyviä juttuja mun mielestä, että vaikka tämä on että en todellakaan kadu päätöstäni ostaa edes yhtä tällaista. Mä muistaakseni ostin muitakin. Tämä on siis ehdottomasti tällaisia kirjallisuutta kannattaa lukea ja ottaa muiden vanhempien kokemuksista esimerkkiä. Eikä kannata lähteä niihin kateellisena tai alisteisena tai mitenkään. Tai ottaa niitä henkilökohtaisesti. Niin kuin itselläkin tulee, että ei mulla ole ikinä varaa ostaa omaa katsotaan. Näistä nyt ei saattaa ollakin, että ei ikinä rakentaa. Mutta se on tässä tämä asian ydin on se, että monet tavallisen ihmisen arkeen kuuluvat saavutukset, esimerkiksi omakotitalon rakentaminen. No se voi olla vaikka jollekin siivoaminenkin voi olla arkinen saavutus, tai että tämä on tiskit tehty, tai pyykit pesty. Ovat todellisuudessa äärimmäistä pitkäjänteisyyttä vaativia suorituksia. Siksi työprosessista, myös sen mukana tuomasta ahdistuksesta ja vaivasta olisi puhuttava. Eli monet tavallisen ihmisen arkeen kuuluvat saavutukset, esimerkiksi omakotitalon rakentaminen, on esimerkiksi siinä voi olla vaikka äärimmäisen uupuneen pyykinpesu tai siivoaminen, ovat todellisuudessa äärimmäistä pitkäjänteisyyttä vaativia suorituksia, ja siksi työprosessista myös sen mukanaan tuomasta ahdistuksesta ja vaivasta olisi puhuttava. Olen samaa mieltä. Ja myös, miten tylsyyden kokemukseen sitten pitäisi kasvatuksessa suhtautua?
Koska ikävystyminen on tunnetilana vääjäämätön, siitä ei pitäisi kampeutua eroon. Eli koska ikävystyminen on tunnetilana vääjäämätön, siitä ei pitäisi kampeutua eroon. Eli jos olet ikävystynyt, niin ei ei pitäisi pyrkiä siitä niin eroon siitä, että äkkiä jotain virikettä, että ei vaan ikävystyisi, koska ja semmoinen, mikä tänä vuonna on tullut hyvä, on niin globaalistikin, on se, että kun tämä pandemia on tullut, niin ihmiset on tullut meditoimaan. Joka tarkoittaa sitä, että sä niin kuin ihan tarkoituksella ikävystytät itse meditoimalla jotkut niin kuin monta tuntia päivässä niin kuin, silmät oikein kiinni yrittää niin kuin vaan antaa ajatusten lipua ja niin kuin, ei niin kuin käytännössä tavallaan tee mitään, mutta tekee kuitenkin tavallaan niin kuin se. Meditaatiohan on niin kuin semmoinen, mun käsittääkin, niin se on niin kuin, suomeksi puhuttuna niin kuin, ikävystymisharjoitus. Eli niin kuin totuttelu siihen, että ei mitään tapahdu. Vaan ajatukset vaan piinaa tai liikkuu päässä tai tunteet vaihtelee. Se on niin kuin, sen takia mä niin kuin, koen hyvänä tämän, niin kuin, tämän trendin, mikä on ollut joillakin ihmisillä pitkään. Ja nyt sitten ihan niin kuin, mitä huomaa mediasta, niin on tullut. No siis valtamediassa puhutaan jo niin kuin mindfulness on ollut pitkään ja sitten meditaatio, että siinähän on niin kuin, sama, eli koska ikävystyminen on tunnetilana vääjäämätön, siitä ei pitäisi kampeutua eroon. Eli tavallaan niin kuin mun mielestä niin kuin Hakala kehottaakin meitä niin kuin meditoimaan tietyllä tapaa. Tai näin mä itse sen ajattelen. Eli pikemminkin sen kanssa pitäisi oppia elämään. Tylsyyden kokemus on mitä mainioin mielen harjoittamisen tilanne. Siihenhän meditaatiokin pyrkii harjoittaa mieltä. Tylsän tilanteen sietäminen panee lapsen ikään kuin luonnollisella tavalla koetteelle. Sen takia mä huomasin USA:ssa, minkä takia siellä lapsen kasvatuksessa on tullut niin kuin käytännöksi niin kuin ongelma, varsinkin vakavissa niin kuin tapauksissa, niin ruveta käyttämään meditaatiota ja minkä takia niin kuin vankiloissa niin kuin entiset rikolliset tai päihderiippuvaiset niin saa hyötyä niin kuin jostain Tollen kirjallisuudesta tai mindfulnessista tai meditaatiosta, että miten parantava vaikutus sillä on niin kuin sairastuneeseen mieleen tai niin kuin tylsistyneeseen mieleen tai ylivirittyneeseen mieleen tai ahdistuneeseen mieleen, masentuneeseen mieleen, ihan minkälaiseen mieleen tahansa sillä on niin kuin apua. Että niin kuin, ja tunnetilaan, kun se on niin kuin semmoinen mielen ja kehon välinen, että kun pelottaa, niin mahassa tuntuu, niin ajatukset virtaa ja se niin kuin keho reagoi tavallaan ja sitten mieli reagoi. Se tulee semmoinen niin kuin sykli tavallaan ja sitten niin kuin pitää jotenkin irrottautua päihteellä, viinalla, viihteellä, seksillä, ihan millä tahansa, mikä tavallaan niin kuin vie ajatuksen pois, kattoo TV:tä. Lenkille lähteminen on ihan ok, kyllä. Se antaa kehollekin, mutta sekin voi mennä, niin kuin, alkaa urheilla ihan sairaaloisesti, että juoksee niin kuin koko ajan. Ja keho ei kestä sitä. Ja tulee niin kuin addiktoitua extreme-urheiluun lajeihin. Niin kuin, ihminenhän voi käyttää riippuvuutena ihan mitä tahansa syömistä, juomista, kaikki, että niinku, ja kaikkiin näihin niinku toimii just niinku sitten tämä ikävystyminen, eli meditaatio, eli niinku omien tunteiden löytämiseen meditaatio. Eli tylsyyden kokemus on mitä mainioin mielen harjoittamisen tilanne. Mä itse, niinku, mä en tiedä mitä Juha T. Hakala ajattelisi ajatuksesta, että niinku, että voidaanko me saavuttaa meditaatiolla tämmöinen niin kuin tylsyyden kokemus. Mutta siis tämä professori, kasvatustieteen professori, on ehdottomasti sitä mieltä tässä kirjassaan, että tylsyyden kokemus on, mitä mainioin, mielen harjoittamisen tilanne, huutomerkki. Tylsän tilanteen sietäminen panee lapsen ikään kuin luonnollisella tavalla koetteelle. Luonnollisella tavalla. Ei millään epäluonnollisella. Olisin valmis menemään vielä pidemmälle.
Koska monet muutkin epämiellyttävät tunnetilat ovat vääjäämättömiä, niitä ei pitäisi kiertää saati paeta. Suru, epämiellyttävät siis ikävä, katkeruus, viha, ihan mikä tahansa epämiellyttävä, häpeä, syyllisyys, kateus, paskahätä. No se nyt on ehkä, sitä nyt ei. No sekin voi olla tavallaan. Jätkät oppii ja ketkä käy naisista armeijan oppii sen, että niin kuin ruumiin tarpeitakin joutuu ehkä vähän niin kuin sietämään. No muistatko, kun meillä oli armeijassa ulkohuusit, niin osa jätkistä ei käynyt viikkoon paskalla. Se on valintakysymys tietysti. Mä olin tottunut käymään ulkohuusissa siihen ikään mennessä. Meillä oli kesämökillä ulkohuussi. Ja en mä tiedä, ehkä muutkin. Se oli talvella varmaan, kun meillä oli morttileiritalo. Se oli pakkasta, niin se oli ehkä vähän... Ja pimeässä epämiellyttävä se oli ehkä. Mutta mun mielestä oli paljon epämiellyttävämpää olla paskumatta. Ja se oli mulle vähän sitten kaikista ongelmista oli se, että kun piti hiihtää pitkä lenkki, ettei saanut kuusta hankeen kuusen juurelle tai käydä kyykkykakaalla jossain. Mitä muuta siivota mun kieltä. Niin että se armeija oli silleen hyvä. Ja se on mun mielestä niin kuin Suomessa asevelvollisuuden tärkeimpiä kasvatuksellisia funktioita on mun mielestä just tämä tylsyyden kokemuksen harjoittaminen. Että sä teet jotain yksitoikkoista harjoitetta, hiihdät tai kiireellä hiihdät odottamaan 6-8-2-1 tuntia tai 5 minuuttia. Et koskaan tiedä, kuinka kauan joku odottamaan. Ja näin varmaan tietääkin siellä kapiaiset sen, että itsessähän se, niin kuin se sotaan valmistautumisen niin kuin ajatus on vähän epämiellyttävä. Mutta sehän onkin tavallaan, se on, epämiellyttävä, mutta ehkä joo. Ja mä mietin niin kuin sitten, se on hyvä, että siviilipalveluksessa niin kuin sitten laitetaan ihmisiä niin kuin vanhaan koteihin ja sellaisiin puistotöihin ja tällaisiin, että siinä tulee joka tapauksessa semmoinen niin kuin epämiellyttävän ja tylsän asian tekemisen kokemus. Ja se on mun mielestä niin kuin nuorelle ihmiselle, niin se on äärimmäisen tärkeä. Että se ei tuu sitten siinä vaiheessa, kun sä oot ollut 10 vuotta kadulla ja on rahat loppu ja kaverit loppu ja elämä on muutenkin loppu. Ja sä istut puiston penkillä, ei ole mitään tekemistä, oli kesä tai talvi. Nälkäkurni ja on tälleen, niin tavallaan siinä vaiheessa siitä ei välttämättä enää ole niin hyötyä. Mutta joillekin se voi tulla siinä vaiheessa se herätys, että nyt. Tää kasvaa. Joo, eli olisin valmis menemään vielä pidemmälle, koska monet muutkin epämiellyttävät tunnetilat ovat vääjäämättömiä, niitä ei pitäisi kiertää satipaita. Niitä olisi harjoiteltava. Esimerkiksi ahdistusta ja vaikkapa sen pikkuveliä ja hämmennystä. Eli hämmennys on niin kuin semmoinen ahdistuksen niin kuin pikkuveli. Niin se on hämmentynyt, tulee ahdistus. Sopii esimerkiksi ahdistusta ja vaikkapa sen pikkuväliä ja hämmennystä oppii sietämään vain vastuksia kohti käymällä, niihin päänsä työntämällä. Toisaalta mun mielestä on joskus on kohtuutonta, että ihminen työnnetään niin kuin semmoisen prässin läpi. Että se on sitten niin kaksiulotteinen, että sille ei enää kolmiulotteista versioa saa. Mutta se on sitten ihan, että jos menee jo niin ahtaalle, että tuntuu, että on mennyt niin kuin oikeasti niin kuin peltiprässin tai mankelin läpi, niin se on vähän. Että mun mielestä siinä vaiheessa, kun jo niin kuin
ihminen ei enää siedä hämmennystä, niin siihen täytyisi niin kuin jotenkin tarttua. Ei, tai en mä tiedä. En anna omia mielipiteitä. Mutta niin kuin tommoset, no, hyvä olisi mun mielestä keskustelu. Niitä olisi harjoiteltava. Esimerkiksi ahdistusta ja vaikkapa sen pikkuveljen hämmennystä oppii sietämään vain vastuksia kohti käymällä. Niihin päänsä työntämällä. Aina tulee varmaan ajatus se, että pitääkö työntää niin kuin päämankeriin, mutta kummelissa on paljon tällaisia hauskoja, niin kuin jää niin kuin kravaattimankerin väliin. Mutta se on... Jos siis huomaat, että lapsesi kampaa itsensä omaa kekseliäisyyttään käyttäen pois tylsyyden ahlohosta, onnetteli itseäsi. Eli jos siis huomaat, että lapsesi kampaa itsensä omaa kekseliäisyyttään käyttäen pois tylsyyden ahlohosta, onnetteli itseäsi. Näin toimiessaan hän osaa jo paljon. Hän on oivaltanut, että tylsyyden kokemus ei johda ylittämättömän muurin juurelle. Sen ei toden totta tarvitse johtaa syvenevään apatiaan. Päinvastoin tylsyys voi olla ideoiden synnyttäjä, luovuuden synnyttäjä. Joo, mä oon kuullut, että luovat ihmiset, mikä on ollut, että minkä takia rutiinit on tärkeitä luovissa töissä ja luoville ihmisille, koska tylsyys synnyttää näitä ideoita. Se mahdollistaa sen luovuuden sytyttäjä. Kun se on tarpeeksi tylsä, niin se on niin kuin pakko keksiä jotain siihen. Et muuten ei niin kuin kestä, että päälle niin. Ja se antaa niin kuin tilaa. Hetken niin kuin on ihan meditatiivisessa tai niin kuin tarkkaavaisessa tilassa. Et sen takia niin kuin monet niin kuin menestyneet tiedemiehet, urheilijat, mitkä tahansa, niin aina pysähtyy. Ja niin kuin sanotaan ihmiselle niin kuin jossain raivoisissa tilanteissa, niin laske 10 ja toimi sitten. Tai vedä syvää henkeä. Ajattele 2 tai 3. Mutta sitten ettei kuitenkaan jää niin kuin jahkaille sitä tavallaan, että siitä on vain vastuksia kohti niihin päänsä työntämällä. Eli jos siis huomaat, että lapsesi kampea itsensä omaa kekseliäisyyttään käyttäen pois tylsyyden alhosta, onnittele itseäsi näin toimiessaan hän osaa jo paljon. Hän on oivaltanut, että tylsyyden kokemus ei johda ylittämättömän muurin juurelle. Sen ei toden totta tarvitse johtaa syvenevään apatiaan. Päinvastoin tylsyys voi olla ideoiden synnyttäjä, luovuuden sytyttäjä. Jossakin tapauksessa tylsyys voi olla jopa luovuuden ehto. Just. Mä uskon siihen, että jos on liikaa virikkeitä, liikaa stimulaatiota, liikaa niin kuin tämmöistä viihdykettä, niin se itse tylsistyt. Musta tulee itsestä niin kuin semmoinen zombi. Sä vaan katoaa. Mutta sitten kun on niin kuin tarpeeksi tylsää, niin sitten sä alat itse luomaan. Et sulle ei luoda sisältöä, vaan sä itse niin kuin alat synnyttää sitä. Et sä et ole semmoinen vaan, niin kuin, joka niin kuin nauttii siitä muiden tekemästä luovuudesta. Vaan että sä alat itse niin kuin syttyä asioista ja niin kuin luomaan niin kuin sisältöä elämääsi. Eli päinvastoin tylsyys voi olla ideoiden synnyttäjä, luovuuden synnyttäjä. Jossakin tapauksessa tylsyys voi olla jopa luovuuden ehto. On vielä muu seikka. Samanlaisena toistuva arki voi tuntua aikuisen mielestä puuduttavalta, mutta ei välttämättä lapsen mielestä. Lapsen elämässä samanlaisena junnava arki voi merkitä jotain muuta. Esimerkiksi levollisuutta, rauhaa, ehkä turvaa. Tuosta on muuten paljon puhuttukin tuosta niin kuin lasten turvattomuudesta. Niin kuin mä niin kuin alleviivaisin tota, että mistä niin kuin syntyy lasten turvattomuus, niin on just se epävarma lapsuus. Ei tiedä, mitä seuraavana päivänä, sekuntina tapahtuu. Jatkuvasti joutuu olemaan niin kuin hämmentyneenä. Tai niin kuin, tota. Ja hämmennystä, se on niin kuin hämmennys on niin kuin semmoinen ahdistuksen pikkuväli. Eli sä oot hämmentynyt. Ei. Tapuk, tuleeko se kotiin? Mitä? Saanko ruokaa? Missä se on? Ei tiedä.
se pikkuhiljaa se muuttuu niin ahdistukseksi. Siinä vaiheessa se on niin jo niin hyvin niin pitkälle mennyt. Ja se juurtuu ihmiseen. Mutta ei välttämättä lapsen mielestä. Lapsen elämässä samanlaisena junnaava arki voi merkitä jotain muuta. Esimerkiksi levollisuutta, rauhaa, ehkä turvaa on kirjoitettu tähän, mutta mä ottaisin ton ehkä pois. Että kyllä se, niin kuin se lapsella, se oli se tyttö tai poika, niin kyllä se jatkuvuus, elämän jatkuvuus, se kokemus siitä, että voi luottaa vanhempaan, voi luottaa elämään. Ja mitä varhaisemmin se syntyy, että se luottamus elämään se kantaa, niin kyllä se luo turvaa. Toki lapset ovat erilaisia. Joo. Senhän olemme nähneet. Heissä on niitä, jotka nauttivat tapahtumattomuudesta. Siitä, että asiat vain ovat tai ehkä hiljakseen soljuvat. On myös toisenlaisia lapsia. Niitä, joille järkyttävä, pulssia kohottava stressin aihe on suorastaan elämän haaste ja suola. Onkohan tässä tämä niinku luonneero tulee justi, että introvertti, ekstrovertti ja sitten nämä niinku aktiivinen ja passiivinen. Joo, kyllä luonteessa on. Joo. Eli toki lapset ovat erilaisia, senhän olemme nähneet. Heissä on niitä, jotka nauttivat tapahtumattomuudesta siitä, että asiat vain ovat tai hiljakseen soluvat. Sen takia yksilöllisyys just, että ei niin kuin tee tällaisia niin kuin olettamuksia. Ja se mun mielestä alkaa niin kuin tulla se tasapaino, niin kuin, minkä niin kuin itse olen huomannut, että vanhemmiten, että, niin kuin, että tasapaino se elämään kuuluu niin kuin tylsyyttä ja sitten sitä niin kuin virikettä. Tavallaan on semmoinen niin kuin koneesta, mikä viritetään ja sitten se taas niin kuin purkautuu ja viritetään. Ja koneistoja on erilaisia. Ja tärkeintä onkin tunnistaa itsessään niin kuin se oma ominaisuuspiirre, tutustua itsessään. Niin kuin mitä mä oon ymmärtänyt noista niin kuin henkisen puolen harjoittajista, mitä on niin kuin antiikin Kreikankin näissä amfiteattereissa niin kuin on. Lause, know thyself, eli tunne itsesi. Niin kuin paljon on puhuttu niin kuin tunneälystä, joka niin kuin mun mielestä tarkoittaa, että sä tunnistat omat ja toisten tunteet, ja tunnistaakset muiden tunteet, täytyy tunnistaa omat tunteet. Ja sitten kun tunnistaa omat tunteet, sen jälkeen voi niin kuin luoda terveitä yhteyksiä muiden tunteisiin ja muiden elämään. Että se, jos ei tunnista itseään, omia tunteitaan, tarpeitaan, niin et sä tunnista niitä muissakaan välttämättä. Ellei ne sano sulle suoraan, mitä niistä tuntuu. Ja sitä ei voi sanoa, eli ei tiedä, mistä tuntuu. Että niin kuin se on. Niin. Tunne itseäsi. Ja toki lapset ovat erilaisia. Sehän olemme nähneet. Heissä on niitä, jotka nauttivat tapahtumattomuudesta. Siitä, että asiat vain ovat tai ehkä hiljaksena soiluvat. On myös toisenlaisia lapsia. Niitä, joille järkyttävä, pulssia kohottava stressin aihe on suorastaan elämän haaste ja suora. Nämä kaikki ovat temperamenttikysymyksiä. On erilaisia temperamenttityyppejä ihmisessä. Se on mielestäni erittäin hyvä niin kuin tunnustaa ja huomata ja itsessään ja toisissaan. Ja etenkin siis itsessään ja sitten toisissaan. Ja sitten kun tajuaa, että on itse erilainen temperamentti kuin toinen, niin osaa ottaa paremmin huomioon sen. Okei, sä oot menevä tyyppi, mä jään kotiin tänne. Tai että mä voin tulla mukaan, mutta mä otan vähän rauhallisemmin. Tai että niinku. Ja se vaihtelee ajanjaksottain, että se menee sykleissä tavallaan varmasti monilla. Että se, että ei, niin kuin, ihminen ei ole mikään staattinen palikka. Joka on, niin kuin. Mutta ehkä tämä temperamenttityyppi on ehkä vähän sen, mä en tiedä. Kasvatustieteen psykologit tietää paremmin sen ja moni muu. Ja ihminen itse tietää sen, kun sen niin kuin aikansa elelee, niin siis toivon mukaan. Ikävystyminen tuntuu olevan nykykoulun erityisongelma. Se aiheuttaa epäonnistumista koulutiellä ja jopa jatko-opintoihin liittyviä etenemisesteitä.
Syynä on se, että läpeensä ikävystynyt oppilas ei kykene osoittamaan, mihin pystyy. Eli syynä on se, että läpeensä ikävystynyt oppilas ei kykene osoittamaan, mihin pystyy. Ei vaikka hänellä olisi lahjoja. Tällainen oli sekin Katri-niminen kouluun perjejuoden kyllästynyt 8-luokan oppilas, jota haastateltiin nuorten lehdessä. Hän kertoi käyttävänsä pääosan ajastaan koulussa päivän loppumisen odottelu. Jos aikaa vielä jäi, hän piirteli, pelaili kännykällään, lähetteli tekstiviestejä tai muuten vain haaveili, eli unelmoi. Kasvatukseen liittyy monenlaisia haasteita. Miten autamme Katria? Miten autamme muita lapsia ja nuoria, jotka eivät pääse tylsyyden kokemuksestaan? Erittäin hyvä kysymys mun mielestä ollut silloin tällöin, johon on nähkääkseni viimeiset 10 vuotta jotain merkkejä ollut. Mä en ole itse ollut enää koulussa 10 vuoteen, mutta on niin kuin nähnyt, että siihen on tartuttu siihen kasvatuksen liittyviin haasteisiin. Miten autamme muita lapsia ja nuoria, jotka eivät pääse tylsyyden kokemuksesta. Siihen on niin kuin. Ja sitten täällä on tämmöinen oikein hieno otsikko, että lapsen omatoimisuus ja itsetunto. Mä nyt jatkan tämän tähän samaan syssyyn. Mulle sitten joo, että jos mulle tulee jotain tekijänoikeusjuttuja tästä, niin pankaa mut vastuuseen, lähettäkää mulle joku lasku. En mä tiedä, tää on Gummeruksen kirja, mutta niin kuin mä en ymmärrä näitä, enkä mä oikeastaan jaksa välittää. Koska mun on tylsä. Niin tota. Joo, tuo tulee muuten velkaorjuus, se on monille tosi paha, että jos joutuu niin kuin velkaorjuus vaikka jostain rikoksista tai tekijänoikeusrikkomuksista tai päihteiden käytöstä tai rötöksistä tai muista, niin se on todella niin kuin semmoinen nujertava, koska se voi tuntua just siltä, että ei voi nousta enää ylös, ei ole mitään tietä ulos tavallaan. Ja siinä on sen takia niin kuin se, tämä lapsen kasvatuksellinen puoli on just niin kuin erittäin tärkeä, että sitten ei yhteiskuntakaan joudu sellaiseen asemaan, että ei enää niin kuin ole muuta vaihtoehtoa kuin sitten se vähän suljetumpi kasvatuslaitos, joko tuo hullujen huone, missä on itse paljon käynyt, tai sitten vankila, josta yleensä sitten, no en tiedä tilastoja, mutta niin kuin, sielläkin on, hullujen huoneella on ehkä vähän parempi se, anteeksi käytän tämmöistä vanhaa sanaa, siis psykiatrinen osasto, käytän tämmöistä vanhaa sanaa, on niin kuin vielä niin kuin suurempi se tavoite saada niin kuin yhteiskuntakelpoinen. Ja vankilassakin on vielä niin kuin se tavoite. Sehän on niin kuin vankilan tarkoitus on tavallaan niin kuin uudelleen kasvattaa ihminen yhteiskuntaan, sinun käsittääkseni. Jossa se rangaistus itsessään pitäisi riittää siihen, että ihminen alkaa ajattelemaan. Se joskus toimii, joskus ei. Se on. En ole käynyt vankilassa itse, koska tutkintavankilassa on ollut 4 päivää oli jo ihan riittää. Siinä muuten huomasi, että kun oli tutkintavankilassa 4 vuorokautta, niin viimeisenä päivinä siellä oli niin tylsä, että oli pakko ruveta laulamaan. Ja se on niin kuin hirveän mukavaa, että siellä pienessä sellissä on hyvä akustiikka, joka oli niin kuin psykiatrisen osastonkin tupakkahuoneen paras funktio oli se, että siellä oli hyvä akustiikka. Ja siellä ei, jos oli yksin joskus, tai oli jotenkin siellä oli, että kun ei siellä yleisesti olisi uskaltanut laulaa, niin siellä voi sitten laulaa. Että se niin kuin tavallaan se tylsyys kyllä synnyttää luovuutta. Ja aika monella varmaan, mä voisin kuvitella, mä oon kuullut ehkä tarinoita, että joku saattaa niin kuin eristyksissä vankilasta jossain niin kuin sitten jollain tavalla osa löytää Jumalan, osa rupeaa löytää uuden harrastuksen tai jotain työtä, tai että se tavallaan niin kuin kuitenkin niin kuin muuttaa jotenkin sitä, niin kuin sitä
kasvattaa, että se tulee. En tiedä. Se on, mä toivoisin siihenkin niin kuin kehitystä. Eihän mä tiedä sitä, mikä se tilaa. Siellähän on psykiatrit ja muut, ja se on, siellä on huonoja tarinoita, hyviä tarinoita. Se on, ja en hyvin vähän tiedä siitä. Ja tämähän on niin kuin, tavallaan niin kuin, sitten semmoinen. Ja se vaan kuvaa sitä, miten niin kuin, ihmisen elämä on semmoinen yksilöllinen jokaisella ja sitten kasvutarinoita on monenlaisia. Ja aina sitä toivoa, että niin kuin, se kasvu ei jäisi kesken, vaan että se niin kuin, että se ei sitten pääse niin kuin, ikävästi. Eihän kukaan sellaista toivoa. No niin, eli lapsen omatoimisuus ja itsetunto. Curling vanhemmuuden loukku. Mä en tiedä, mitä toi edes tarkoittaa, toi curling. Vartun Torniojoen rannalla. Virtava vesi kuului lapsuuteeni. Erityisesti se kuului lapsuuteni kesiin. Olin ehkä 10-vuotias, kun isä osti uuden lasikuituvalmisteisen soutuveneen. Rapistuneen puuveneensä luovutti minulle. Olin pakahtua ylpeydestä. Meitä oli kylällä 1,5 tusinaa ikäistäni poikalasta, jotka kuluttivat aikaansa kalastelejoilla. Ja tämä Hakala siis kertoo, varmaan siis tämä on jossain 70-luvulla, mitä täällä oli, täällä viittiin, varmaan 70-luvulla joo. Niin tota, olin pakahtunut. Meitä oli kylällä 1,5 tusinaa ikäistäni poikalasta, jotka kuluttivat aikaansa kalastelejoilla. Saamani vene tuli kuin tilauksista ratkaisemaan hyvien kalaapajien ongelmaa. Pahaksi onneksi vene vuoti. Se vuoti kuin seula. Veneeseen mahtui ehkä 4-5 alakoulun yläluokkalaista vapoineen, mutta ainakin yhden piti vuorollaan käyttää kaikki aikansa veneen raoista sisään tulevan veden äyskäröimiseen. Oikein hyvä yhteistyöharjoitus ollut kyllä lapsilla. Me en pitäneet veneen vuotamista epäkohtana, se ikään kuin kuului asiaan. Eikä vuotaminen muuttanut pääasiaa, vene oli hieno. Se tuoksui, tunnen vieläkin elävästi sen tuoksun tervalle. Ja mikä tärkeintä, se oli minun. Jälkeenpäin olen ajatellut, ettei lapsuuteni järin turvallinen ollut. Työsuojeluvaltuutetulla olisi ollut siihen sanottavaa. Tämä veneasia ei oikeastaan ollut mitään verrattuna niihin todellisiin vaaranpaikkoihin, joihin lapsuudessani jouduin. Ja jopa olihan poikalapsi hakeudun. Niin joo, se on, en mä tiedä. Kuin moni lapsikatras lähtee niin kuin 4-5 alakouluikäistä lasta lähtee vuotavalla soutuveneellä järvelle. Mä en tiedä. En mä muuten edes ajatellut, että siinä olisi mitään vaaraa. Itse asiassa mä niin ajattelin, että kyllä äyskäri on mukana, mutta jos äyskäri tippuu, ja osahan ne uina, mutta niin en tullut ajatella, että siihen voisi liittyä mitään vaaraa. Jos lähtee vuotavalla veneellä järvelle. Tulee itsekin mieleen joskus, että niin kuin unohtu tulppa. Se tulee vettä. Missä tulppa on? Että oli vähän semmoista. Mennäänpä takaisin rantaan ennen kuin vene uppoo. Että se on. Niin, sitä tulee ajatella. Nykyisin on kyllä vaaroja. On niin kuin hyvin, hyvin, se on muuttunut luonne kyllä paljon. Et siinä mielessä se on ollut vähän ehkä semmoista. Niin kuin vaaratilanteet on tullut vähän erilaisia. Ja silloin niin kun lapset pystyi lähtemään niin kun turvallisesti keskenään järvelle vuotavassa puuveneessä, mutta niin kun, se on nykyisin ei uskalla laskea enää lasta edes omien kaverinsa kanssa. Koska en tiedä, niin kun uutisissa oli, että niin kun on aina teini-ikäisiä, mutta niin kun, ja se riippuu niin paikkakunnasta, että kyllä jossain päin Suomea. Niin kun, ja ihan niin kuin samallakin paikkakunnalla osa lapsista kulkee kaveriporukassa tai yksin kouluun. Tämä on just niin, niin kuin ja aikakausi jo vuosikymmeniä ja vuosikymmeniä ja kulttuureihin sidon asia. Mutta niin kuin tämmöisessä niin kuin itselle niin kuin tavallaan Lieksassa kasvaneena pohjoiskalaisena, niin ei niin kuin tullut ajatelleeksi, että tavallaan että niin kuin se on hauskaa, että se vuotaa. Mutta en niin kuin ajatellut, että hetkinen, sehän voi upota sinne. Että tota, ei tullut mieleen. Ja sama se on varmaan, niin kuin sitten, että jos ei tule mieleen nykypäivänä, että niin kuin miten vaarallista
nykylaisten elämä voi olla. Että heillä ei välttämättä ole se vuotama kuvimene tai vuotava soutuvene se vaaran paikka, vaan se voi ihan joku muu. Joo, eli toisaalta lapsuuteni kuului myös paljon tämä väliasia ei oikeastaan ollut mitään verrattuna niihin todellisiin vaaran paikkoihin, joihin lapsuudessani jouduin. Ja jopa olinhan poikalapsi hakeuduin. Siellä on ollut paljon muutakin. Eli toisaalta lapsuuteni kuului myös paljon viipyileviä, ikävältäkin tuntuvia hetkiä ja päiviä, joista olen edellä kertonut. Miten oli sinun laitasi? Niin oli siellä paljon semmoista tyyliä. Sen takia mä kai tykkäsin tehdä läksyt heti koulun jälkeen. Tykkäsin koulusta, koska siellä oli niin paljon tekemistä. Ja siellä oli koulukaverit. Tuli vähän introvertti. Ai vähän erakko. Ja ei ollut sosiaalinen. Kyllä joo, se mun mielestä oman lapsuuden pohtiminen on hyvin kasvattavaa vanhemmalle itselleen. Koska sitähän sä peilaat sitten omiin lapsiin. Ja voit peilata muiden kokemuksista, niin kuin näistä kirjallisuudesta ja muusta. Ja vertaistuki on aina niin lapsille kuin aikuisille hyvä. Että niin kuin, sen takia mulle tämmöiset kirjat on niin kuin, ja videot niin kuin on. Niin kuin, omiltakin kasvatti vanhemmilta ja sai tosi paljon sellaista. Niin on, siellä on just niitä niin kesämökki-juttuja. Siis mun lempiharrastuksia oli just niin kesämökillä lähteä kumiveneellä yksin lukemaan Akuankan taskukirjaa keskelle järveä. Panna aidot sivuun ja ottaa Akuankan taskukirjaa ja sitten huomasi, että se... Ja se oli semmoinen niemi, eihän se, sehän meni sinne niemen päähän. Sieltähän se oli turvallinen niemi. Että ei lähtenyt sinne ulapalle tietenkään. Et sen takia niinku, ei niemi kuin Salmi. Mä mikä se on, ei Niemessä, siis Niemen kärjessä, vaan siis niinku Niemestä, kun se siis Salmi siellä, niinku se tyynipohjukka, Salmen pohjukka. Et siellä on niinku lapsen turvallista uida ja käydä veneilemässä, koska se virta yleensä vie sinne heinikkoon tai jollekin. Yrittäin kerran nimittäin sitten, kun vanhemmille lähti sinne tyttöystävän kanssa ja soutuveneellä ja siinä oli moottori, mutta ei ollut bensaa, kun ei tarkistanut, niin oli kyllä vähällä, että oltaisiin ajauduttu sinne avoja järvelle eikä ollut kännyköitä mukana eikä mitään. Mutta onneksi oltiin tyttöystävän kanssa kahdestaan, että oltaisiin varmaan päästy pois sieltä, mutta soulin siellä vastarannalla mekille ja sieltä sain bensaa, että niinku putkut sitten on varmaan, että enää ollut kauhean monta kilometriä sitä matkaa. Itselle tuli varmaan enemmän paniikki kuin tälle saksalaisille tyttöystävälle. Oli varmaan vähän huvittunut siitä tilanteesta. Niin, no, mutta kuitenkin tämmöisiä niinku sillä oli ja opiskelija-aikuinen nuori poika. 20 nuori aikuinen. Ehkä se olikin vähän sitä, että halusi näyttää, että mä jaksan soutaa pitemmälle, kun lapsena oli mennyt kumiveneellä vaan siihen. Tai käynyt jossain niin soutelemassa. Joo, että se on, ja niin kuin pojat hakeutuu tällaisiin, poikalapsi hakeutuu niin kuin, yleensä niin kuin, sitten niin kuin, teininä ja nuorena miehenä ja niin kuin hakeutuu niin kuin vaaroihin koettelemaan ja niin kuin hakee sitä niin kuin itsetuntoa ja omaa toimisuutta. Ehkä sinunkin lapsuutesi kuului tasapaksuja, valjuja, kyllästymisen sekaisia ja tapahtumaköyhiä päiviä. Ehkä siihen kuului myös huiman jännittävää temmeltämistä. Jos näin oli, kuulostaa hyvältä, suorastaan ihanteelliselta. Lapsuutesi oli juuri sellainen kehityksen vuoristorata, kuten pitääkin. Lapsi tarvitsee kehittyäkseen monenlaisia kokemuksia, monenlaisia pinteitä ja tunteita. Lapsi tarvitsee sekä valoa että varjoa, pimeyttä ja valoa.
No ehkä ihan täysin pimeät. Se on sitten jo haudan lepo. Ei, tuommoisella asioilla ei vitsi ole, mutta siis niinku... Sitä, se voi olla, että lasta olisi hyvä käyttää hautajaisissa ja tälleen kyllä. Että niinku, ei pelkästään häissä, vaan että siellä on myös hautajaisia. Ne on itsellekin ollut niinku, tosi sellaisia niinku, hiljentymisen paikkoja. Että niinku, näkee kasvatuonemisensa. Vanhempien hautajaiset vaikka. Edes yhdet hautajaiset kokee, vaikka ne voi olla jollekin niinku raskaita. Mutta kaikki kasvattaa. Ja sitten taas jotkut häät tai sitten omat syntymäpäiväjuhlat tai omat onnettomuudet, haaverit tai pettymykset. Siis kaikki pettymykset, mitä tulee, niin kasvattaa. Ihan siinä, missä niin kuin onnistumisetkin. Lapset tarvitsevat kehityksen monenlaisia kokemuksia, monenlaisia pinteitä ja tunteita. Lapsi tarvitsee sekä valoa että varjoa. Hän tarvitsee onnistumisia ja epäonnistumisia, iloja ja suruja, mutta myös sopivassa määrin voittoja ja pettymyksiä. Sopivassa määrin. Ei jatkuvia voittoja tai jatkuvia pettymyksiä. Muutama vuosi sitten kasvatuskeskustelu sai uuden termin. Alettiin puhua girlin kasvatuksesta. Sillä tarkoitetaan sitä, että vanhemmat silottavat, harjaavat ja kiilottavat. Ai nyt mä muistan girlin. Siinä on se, kato, kiekko heitetään jäälle ja sitten harjataan sitä tietä sitä edestä. Eli tavallaan tulee mieleen sellainen, että jos olisi lapsi, sun olisi joku kuninkaan, vaikka lapsi kulkee kouluun ja molemmat vanhemmat, äiti ja isä ja ehkä sukulaista kaverit, niin harjaa sitä tietä edestä ja henkivartioita ja niin kuin hakkaa niitä pois ja sitten lapsi vaan kulkee tavallaan niin kuin sitä. Anna näin, niin kuin. Niin kuin punainen matto niin kuin. Ja ruusia heitetään edelleen. Ja, Eddie Murphy teki aikoinaan tässä hyvää elokuvaa. Mä katsoin sen vasta uudestaan. Niin, no. Niin kuin jokainen voi kuvitella, että niin kuin. Joo, elikkä, sillä tarkoitan sitä, että vanhemmat silottavat, harjaavat ja kiilottavat lastensa edestä kaikki tavallisen arjen luonnolliset rosot ja erityisesti kaikki vastukset. Girlin vanhemmat täyttävät ehdotta lastensa toiveet ja yrittävät kaiken mahdollisen keinoin estää heitä pettymästä. Girlin vanhempi haluaa hyvää. Totta kai. Minä ajattelen aina lapseni parasta. Se on ihan tosiasia. Voi että hän haluaakin hyvää. Hänellä on lapsi tai kaksi ja hän ajattelee, haluan lapselleni hyvän elämän ja loistavan tulevaisuuden. Tästä on muuten ollut. Mä vasta eilen tuossa vaan, missä oli yksi YouTube, missä mulle tuli siis mieleen, että niin kuin, mä en muista mikä se oli. Onko se Ylellä joku? No joku kuitenkin, että niin kuin, suurinta tuhoa maailmassa saa aikaan ihmiset, jotka oikeasti niin kuin, kokee ja niin kuin haluaa hyvää. Tai jotenkin tällainen, että siis niin kuin suurinta pahaa maailmassa ei saa aikaan todelliset, niin kuin, jotka haluaa niin kuin pahaa, vaan niin kuin suurinta tuhoa ja pahaa maailmassa saa aikaan ihmiset, jotka niin kuin ajattelee, että hänellä on haluan lapselle niin hyvän elämän ja loistavan tulen. Ja haluan hänelle menestystä päiväkodissa, koulussa ja aikanaan korkeakoulussa. Voi, että hän haluaa hyvä. En mä tiedä, meneekö tämä nyt siihen tämä kerronta, mutta mulla vähän itselle tulee mieleen tämä amerikkalaisen tutkijan vai suomalaisen kommentti. Mulla menee kielet sekaisin, kun mä oon oppinut käsittelemään tunteita ja ajattelemaan syvällisempiä asioita paremmin englanniksi kuin suomeksi. Puhe taas tulee sitten suomeksi, mutta mä en osaa ehkä ajatella suomeksi. Joka onkin sitten vähän semmoinen ongelma, että mä sanon jotain, enkä mä edes pysty ajattelemaan sitä etukäteen, mitä mä sanon suomeksi. Vaan se niin kuin tulee. Tässä oli aikaan monilla muillakin semmoinen juttu, että ei heidän tarvitse ajatella, mitä he sanoo. Enkä mä tiedä, onko se hyvä asia vai ei, mutta ehkä varmaan pitäisi vähän miettiä, mitä suustaan päästä. Varsinkin, kun mulla on semmoinen persoonallistyyppi, että jos horoskoopeista luin, että kaksosilla monesti on just sellainen, tai mun niin kuin oma kuvaus oli se, että
mitä mä suustani päästään, niin on enimmäkseen tahattomia valheita. Tavallaan ajatukset on tavallaan se on niin nopeita tai jotain. Ja sitten kun mä muodostan niistä lauseita, niin ne ei ole koskaan niin kuin sama, mikä on mun niin kuin pääsisältö. Joko niin kuin konseptuaalisesti, ajatuksellisesti, sanallisesti, visuaalisesti, kokemuksellisesti tai mitenkään muutenkaan. Mä en osaa niin kuin sanottaa sitä ymmärrystä sanoiksi, mikä mun on sisällä. Ja se on varmaan aika monellakin, kun on vaikea sanottaa tunteitaan tai kokemuksiaan. Ennen kuin tavallaan ymmärretään sen sisäisen. Ja siitäkin huolimatta se niin kuin vaatii hirveitä ponnisteluja, että se et niin kuin päästä sammakoita suustas tai puhu potaskaa. Vaikka et ehkä haluaisi niin tehdä. Ja sitten vielä, jos siinä on jotain häpeää tai semmoista estettä, että et saa niin kuin sanottua, lähdet ihan kiertelemään ja kaatelemaan. Mitä itse tekee paljon tavallaan, että ei halua joko satuttaa toista tai itseään, haluaa suojella itseään tai toista, niin sitten tulee sellainen niin kuin mitä nyt liittyy meikäläiseen. Mutta ehkä tässä tuleekin vähän tämmöistä, niin kuin mikä on ehkä just niin kuin mun piti näistä puhua eilen IG-videolle, mutta se ei onnistunut. Sitten tuli liian pitkä, ensin liian lyhyt, sitten liian pitkä, sen takia mä teen ehkä YouTube mieluummin, koska täällä ei ole mitään väliä, mitä tänne työntää. Tai on sillä väliä, koska mun kanava ei saa enää lyhyestä riimauksia, koska mä hölmöilin viime vuonna niin paljon. Varmaan nytkin, mutta mulla ei tällä hetkellä taida olla sillä tavalla kauheasti estoja eikä väliä. Eikä siis mulla, joo sekin onkin pahin varmaan ollutkin aina mun niin kuin maalistepressioiden kanssa, että mulla menee estot tietyssä vaiheessa. Koska siellä on sitä patoomaa niin paljon. No niin, haluan lapselleni hyvän elämän ja loistavan tulevaisuuden. Mun oli vähän sellaista niin kuin liian paljon valmiiksi tekemistä, vaikka oli kuitenkin sitä, että niin kuin normikkoja ja tämmöistä pitäisi ajaa ja muuta. Ja se oli, niin kuin, ne oli niin kuin kuitenkin niitä, ne on jäänyt tavallaan silleen, että niin kuin, semmoista niin kuin puheyhteyttä taas. Ei, mutta niin kuin paras anti oli just tavallaan se, että mutta ehkä se oli vähän omalla kohdalla liian pitkälti semmoista liian vapaata kuitenkin. Mutta jokaisella kannattaa miettiä sitä niin kuin omaa elämänhistoriaa. Ja sitten löytää just se niin kuin oma temperamentti ja muu. Koska se, että sä tuut niin kuin tietystä perheestä, ei tarkoita sitä, että sä niin kuin koet ne asiat samalla tavalla kuin sisarukset vaikka. Tai samassa perheessä ollut henkilö. Se ei välttämättä ole biologinen kaveri. Tai kasviympäristö voi olla jopa lastenkoti. Tai muu, niin, tai jopa eri maa. Afrikka tai Aasia. Tai ihan mikä tahansa. Että, niin kuin. Ja sitä on ihan mahdoton tietää toisen ihmisen perspektiivi. Niin kuin. Hänelle haluan menestystä päiväkodissa, koulussa ja aikanaan korkeakoulussa. Tämä sopii just niin kuin länsimaiseen kasvatukseen. Niin kuin. Tämä on 2009 kirjoitettu teksti. Siihen ajan maailmaan. Suomessa siis. Sekin pitää muistaa, että maailma muuttuu koko ajan. Kyllähän tämä niin kuin kirjailija sen tietää. Ja tämmöiset kokemukset niin kuin ei kyllä koskaan vanhene. Se kannattaa ihmisen muistaa itsekin tavallaan, että vaikka ajat muuttuu ja muuta, mutta se, niin kuin se henkinen pääoma, se vaan kasvaa. Elämä opettaa koko ajan, joka päivä uutta, vaikka et haluiskaan. Että sillä ei niin kuin ikinä kannata luovuttaa siihen, että ei voisi oppia, muuttua, kehittyä, koska se on pahin kehityksen jarru, että niin kuin
luovuttaa ja heittäytyy niin kuin ihan niin kuin. Se onkin varmaan tämä niin kuin oma tunnisuus ja itsetuntokappale, mikä niin kuin herää itselle tässä. Nyt tämä muuten katkee varmaan, pitäisiköhän mun. Vaan 18 minuuttia, kun 4 gigaa tulee täyteen, niin se ei katkaise. No mutta haluan hänelle menestystä päiväkodissa, koulussa ja aikanaan korkeakoulussa, jotta tämä hyvä elämä voisi toteutua. Minun on jaksettava olla valppaana, ajattelee siis vanhempi. Minun on kyettävä pitämään lapseni puolta kavalaa maailmaa ja kylän kakarota kohtaan. Niin, jos vanhempi ajattelee tälle, että maailma on kavala ja pitää kylän kakarota vastaan pitää niin kuin lapsen puolia tavallaan niin ylisuojelevainen, joka ehkä vähän itselläkin on ollut vähän semmoista ehkä tietyllä tavalla. Niin kuin, se on voinut tulla vähän itse omista kokemuksista, että itsekin on saattanut, niin kuin, kun on tullut paljon semmoista hylkäämistä, niin ei enää osannut luottaa. Se voi olla ihan näinkin, että eihän mun kasvatilannetta välttämättä ole itse näin ajatellut, että maailma olisi mitenkään. Meillä oli ovi aukikin jo aina omaa kotitalossa, sinne pääsi sitten joskus tuli avain käyttöön ja näin. Että se on ihan henkilökohtaisessa aikaisemmassakin tai historiassa ja persoonassakin se, että miten sä koet sen tavalla, että onko maailma kavala ja kakarat. Ja se voi tulla myöhemminkin koulukiusaamisen myötä sille ihmiselle ja vanhemmillekin tavalla, että jos niinku tulee vaikka teini-ikäisenä semmoinen niinku kiusaamiskokemus, niin sen jälkeen vanhemmat alkaa niinku suojella sitä. Että se voi mennä ihan missä vaiheessa tahansa. Yli tai ali tähän juttu. Kyllin kasvatuksen perusteluissa on paljon hyvin inhimillistä. Tuo inhimillisyys ponnistaa ajatuksesta, jonka mukaan meillä jokaisella on vain yksi elämä elettävänä. Koska näin on, pitää omia kulunnuppuja vivuta kaikin mahdollisin keinoin parhaaseen mahdollisen asemaan elämän kilparadalla. Ylellä muuten mä katsoin tuon uuden Kullannoput-sarjan. Se oli mun mielestä tosi hauska, siis todella hauska, hyvin tehty Ylen opetusohjelma. Niin, Isossa-Britanniassa curling-vanhemmista käytetään nimitystä helicopter parents. Se on yhtä kuvaava nimi. Helikopterivanhempi lentää jatkuvasti jossain perillisensä lähettyvillä. Hän näkee kaiken, kun tarpeen on. Helikopterivanhempi kiiruhtaa paikalle, laskeutuu lapsensa eteen ja karkottaa pahan lapsen elämästä, niin eli niin kuin, tulee niin kuin supersankari helikopterilla paikalle ja potkaisee niin kuin vihulaiset niin kuin tiehensä ja niin kuin näkee, vakoilee. Nyt en viittaa ehkä henkilökohtaisiin asioihin, mutta niin kuin, jokainen voi pohtia sitä omalla kohdallaan. Onko ehkä liian ylikontrolloiva tai suojelava. Sitä toi helikopterivanhempi tarkoittaa mun käsittää. Mulle itselle tuli joku mieli helikopterivanhemmasta, että kun Brasiliassa he lennetään helikoptereilla, niin kun, jossa on ihan siis, tosiaan siellä on semmosia niin kun alueita, missä ei voi enää katutasolle laskeutua. Ja Brasiliassa niin kun rikkaat, ne joutuu niin kun liikkumaan helikopterilla, niin kun katto terasille, koska ne ei voi enää liikkua siellä köyhän kansan joukossa, koska ne ryöstettäisiin tai tapettaisiin. Tai se on muuten niin ruuhkainen tai jotenkin tälleen. Mä en tiedä, mihin se liittyy. Mulle tuli semmoinen mieleen niin tämmöistä ihan eri kulttuurista. Mutta. Joo, ja mitä tästä seuraa? Kun lapsi tai nuori todella kohtaa vastoinkäymiseen, jossa vanhempi ei ehkä olekaan helikoptereineen mukana tasoittamassa tietä, tilanne voi olla ylipääsemätön. Tämän takia curling-vanhemmuus on vanhemmuuden väärin ymmärtämistä. Curling kasvatus on yhteisöllisen kasvatuksen ylen katsomista. Se synnyttää avuttomuutta, itsekkyyttä ja ylihuolehtimista maailmaan, jossa avuttomuutta ja itsekkyyttä on jo yltäkyllin entuudessa. Se synnyttää avuttomuutta, itsekkyyttä ja ylihuolehtimista maailmaan, jossa avuttomuutta ja itsekkyyttä on jo yltäkyllin entuudessa. Eli ei ihme, että tulee niin kuin avuttomia, sitten narsistisia eli, ja ylihuolehtivia, eli just niin kuin narsistisia ja ylihuolehtivia, semmoisia, niin mikä on ollut tuo. Tuossa on ollut amerikkalaiset psykologit, mitä olen katsonut, niin kuin codependency tavallaan, että niin kuin
codependenssiin tavallaan, että niin kuin syntyy tavallaan niin kuin sellaisia tyyppejä, jotka on niin kuin narsisteista, tarvii niin kuin sellaisen ylihuolehtijan, joka on niin kuin, ja se voi olla yksi useampi tai organisaatio tai ihan miten tahansa, mutta tavallaan siinä tulee niin kuin semmoista niin kuin epätasapainoa joka tapauksessa. Ja avuttomuutta. Nämä on niin kuin mun ajatuksia. Niin kuin miten, niin kuin. Ja avuttomuutta just niin kuin tosta niin kuin tulee tämmöistä, mitä itse on tuntenut paljon. Ja sitten on jopa niin kuin tullut itsekyyttä ja ylihuolehtimista. Niin kuin. Et se on sen tunnistan kyllä itsessäni näitä piirteitä. Että. Ja tämä oli jo niin kuin takana-hakana ajatuksia 2009, eikä tämä mun mielestä ole välttämättä silleen poistunut niin kuin tapetilta. Eikä varmaan tule poistumaan koskaan, mutta niin kuin se synnyttää avuttomuutta, itsekyyttä ja ylihuolehtimista maailmaan, jossa avuttomuutta ja itsekyyttä on jo yltäkyllinen tuodestaan. Yhdellekään lapselle ei ole hyväksi, että hänestä ylihuolehditaan. Kenellekään 10-vuotiaalle ei edes 4-vuotiaalle ole hyväksi, että vanhempi kävelee kädet ojossa hänen perässään huolehtivana ja suojaavana. Jos olemme totuttaneet lapsemme siihen, että he kulkevat koulutiensa vanhempiensa autossa, samoin kuin illalla jääkiekkoharjoituksiin sellotunnille ja taas kotiin, olemme tulleet tehneeksi töölön töitä, niin ja miksi tuossa lukee töölön? Itse oli kiva, että pysty menemään niin kuin polkupyöräilijäksi kouluun ja pysty koulumatkat kulkee itse. Ja niin kuin oli sitä itsenäisyyttä siinä. Se, niin kuin se on tehnyt siihen sellaista niin kuin tämmöistä pohjaa terveelle itsetunnolle. Siis niin kuin osittain terveelle siis ja omaa toimisuudelle. Että ja mikään lapsuus kenelläkään ei ole täydellinen, eikä pidä odottaakaan sitä, että eikä vanhempia pidä soimata siitä. Ainakaan jälkikäteen, kun siitä ei ole sitten enää hyötyä. Heitäkin, että ymmärrys on mun mielestä just se pääasia, mikä niin kuin näissä on se, että ymmärretään. Että eihän tämmöinen curling-vanhempi mitään pahaa halua kenellekään. Eihän häntä sinänsä ole järkevää tai niin kuin syytellä tai niin kuin ehkä häntäkin pitää kasvattaa sitten, mä en tiedä, tai en mä tiedä, mutta niin kuin jos olemme tottuneet lapsemme, että he kulkevat koulutensa vanhemmissa autossa samoin kuin illalla jääkiekkoharjoituksiin sellotunnille ja taas kotiin, olemme tulleet tehneeksi töiden teille. Eikä tietenkään yhdelläkään nuorelle ole hyväksi, että hänen tietään tasoitetaan vielä varhaisaikuisuudessaankin. Laastaripäivässä. Siitä on ainakin vuosikymmen, mutta tilanne on vielä muistissani. Istuin koulun vanhempainillassa jossain salin takaosassa. Myönnän, että ajatukseni olivat päässeet harhailemaan. Yhtäkkiä havahduin eläkeiän kynnykselle ehtineen koulunjohtajan puheenvuoroon. Hän oli noussut seisomaan. Meidän pitäisi lopettaa tämä ylihuolehtiva suhtautuminen lapsiimme. Koulunjohtaja oli monesti rehtorin puheenvuoron. Istun koulun vanhempaan illassa. Joo, tämä on niin kuin ollut itse tuolla. Yhtäkkiä havainnut eläkeenkynnyksilehtinen koulunjohtajan puheenvuoron. Hän oli noussut seisomaan. Meidän pitäisi lopettaa tämä ylihuolehtiva suhtautuminen lapsiimme. Sitä en muista, oliko tilaisuudessa erityisesti sivuttu ylihuolehtimista, mutta siihen tuolla nyt jo eläköityneellä opettajalla oli sanottavaa. Meillä on kouluissamme aivan liikaa pullatyttöjä ja pullapoikia. Meilläkin puhuttiin aikoinaan jo silloin, kun mä olin koulussa, niin kuin pullamössysukupolvesta. Mä olin se viittaa niin kuin meihin itteemme. Tai johonkin. Niin kuin, joille puurokin on pureskeltu valmiiksi suuhun. Nämä yltäkylläisyyden äärellä kasvaneet lapset ovat kyllä tottuneet siihen, että rahaa ja tavaraa on saatavilla, mutta kuinka ollakaan aikuisikään ehdittäessä monien raha-asiat ovat retuperällä.
Olen yksi heistä. Ennen kuin opettaja päätti puheenvuoronsa, olin jo aivan hereillä. Kas, siinä tulikin asiaa. Minut yllätti puheenaihe, mutta myös tapa, jolla asia esitettiin. Se oli konstailematon ja suora. Jouduin peilaamaan itseäni. Jos vanhempina passaamme lapsemme pilalle, emme voi lopputuloksesta heitä syyttää. Niin. No, mä oon kyllä tuntunut syyllisyyttä siitä sitten, että mä en oo menestynyt elämässä, mutta... Eikä mä niinku vanhempiakaan. Koska ei se moni niin mustavalkoista ainakaan omalla kohdalla ole. Kun mä oon kuitenkin niinku... Mun on ollut paljon semmoista niinku tosi tervettä siellä hyvää. Ei ole lastemme vika, jos heistä kehittyy avuttomia, turhautuneita ja lyhytjänteisiä. Ainakaan se ei ole pelkästään heidän vikansa. Tarkoitan sitä, että nämä lapset ovat meidän lapsiamme ja meillä on heidän vanhempinaan vastuita, joita emme voi kiertää. Meidän on opettava heidät täyttämään tiskikonetta, lajittelemaan pyykkiä. Näitä mulle opetettiin, niistä mä oon todella kiitollinen. Sytyttämään saunanpesää, tämänkin mä opin. Ja paikkaamaan pyörärengas, tämänkin mä opin. Meidän täytyy opettaa lapsemme näkemään, että kodissa on töitä. Tämän mä näen tosi selkeästi. Niitä oli niin paljon, että mä masennuin, koska mä en jaksanut. Että kodissa, eivätkä kaikki näistä töistä ole ratkirjamukkaita. Ikävätkin tehtävät on jonkun tehtävä. Eikä asioita tehdä vain silloin, kun hyvältä tuntuu. Ja tietysti tehtävämme ulottuu myös paljon muuhun. Kokemus vuosien takaisesta vanhempien illasta palautui mieleeni lukiessani lehdestä puolustusvoimien uuden komentajan haastattelua. Kenraali Ari Puheloinen nimesi Suomen armeijan pahimmaksi viholliseksi läskin. Läski. Kenraali puheessa oli brutaali ilmaus, jossa viittasi puolustusvoimien julkaisemaan tietoon, jonka mukaan varusmiesten keskipaino on noussut. Muistaakseni se oli noussut kokonaista 6 kiloa vuosikymmenen aikana, mutta kun tätä pohjoisen hyvinvointivaltion perillisiinsä kohdistamaan aina vain yltävää paavumista seuraa, ei ole ihme, että tuloksena on ylipainoa. Ja myös tietynlaista toistaitoisuutta, täällä taas toistaitoisuussana. Mitä sitten pitäisi tehdä toisin? Aivan alkuun voisimme todeta, että syksyisen sateisessa ulkoilmassa kävely tai polkupyörällä on pieni, mutta kasvattava kokemus. Tätä mä en niin kuin oppinut liikkumaan. Karate oli paras harrastus, minkä mä keksin itselleni. Se oli. Sillä mä nukuin hyvin, kun mä tulin harkoissa kotiin. Mutta mulla oli joku sellainen, että mä en päässyt ulos sitten muuta kuin sen yhden kaverin kanssa tai mun kaveri. Sitten kun mä aina sössin mun kaverisuhteen, niin mä jäin yksin leikkimään leikoon. Pystykorva oli hyvä, se hankittiin. Sitä mä vaivoon jaksoin käyttää lenkin. Ja tosi hirveästi syyllisyyttä, kun nymin sitä pannasta, kun en jaksoin juosta hänen kanssaan. Ja voi kuulostaa säälittämättömältä, kun väitän. Kylmyys, viima ja kosteat vaatteet ovat lapsen kasvulle tärkeitä. Niiden kautta lapsi oppii elämää. Hän oppii sen, että voi kohdata vastuksia ja hän voi niitä myös omalla luonteen lujuudellaan ja sinnikkyydellään voittaa. Elämä ei ole vain toivottuja asiantiloja. Sitä paitsi näinhän sinä jurrasit lapsuutesi. Aina tietysti voidaan pohtia, miten tässä ultramodernissa yhteiskunnassa on edes teoriassa mahdollista välttää perillisten pilaaminen loputtomalla hyysäämisellä. Suomalaisperheen keskimääräinen lapsiluku on vajaa 2, tarkasti sanottuna 1,8. Keskivertoperheen päivään mahtuu kymmenittäin tilanteita, joissa me vanhemmat tulemme ikään kuin puolihuolimattomasti tehneeksi sellaisia arjen askareita, joista lapsemme pitäisi selvitä omin päin. Puolihuolimattomasti niin kuin siivotaan ja tiskataan ja kymmeniä tilanteita, tämmöisiä. Niin kuin. Mä näin muuten hyvän dokkarin, missä niin lapsi siivosi oman huoneen leluista. Se oli niin tosi hyvä. Mulla se oli ihan sekamelska. Tää varmaan on yritetty niin motivoida tai komentaa siihen. Mutta se, mä muistan mun oman huoneen. Se oli, mä olin semmoisessa peräkammarissa. Siellä oli niin paperia, tilpehöriä. Niin mun asunto on tänä päivänäkin semmoinen. Tää on ihan hävityksen kaos.
ja sitten ei jaksa siivota, koska ei niinku, se on niinku periytynyt mulle tällä ikään. Jostain syystä. Kyllä se yritti kovasti sitä niinku hyllyjen pyyhkimistä ja tämmöistä, mutta sitten mulla oli semmoinen tavaraan niinku takertuminen, turvan hakeminen siitä jotenkin. Sellaisia ovat herääminen, vuoteen sijaaminen, pukeutuminen. Nämä oli aina vaikeita, herääminen, vuoteen sijaaminen, pukeutuminen. Mutta sitä mä niinku tein vielä yliopistoaikaan, että mä joskus heräsin ja joskus petasin petin. Se oli sitten aina pahenta, kun sitten ei enää jaksanut. Sitten mä lähtin niinku alamäki. Pukeutuminen. Sekin on muuten joskus hiustella. Mä olin yliopistossa niin väsynyt, että mä en enää hiuksia jaksanut kammata. Eikä muuten joskus on jaksanut petiäkään perata. Se on niinku... Minulla oli kerran ekaluokkalainen oppilas, joka sanoi liikuntatunnin jälkeen pukuhuoneessa: "Ope, mä oon siksi vähän hidas pukemaan, kun äiti yleensä pukee mut." No sitä mun kasvatieteen onneksi tehnyt. Aika kauhean pitkä. Aamupalan laittaminen. No ne tehtiin kyllä valmiin. Aterian valmistaminen, repun pakkaaminen ja niin edelleen. No, repu saa itse vissiin pakata, mutta niin. Pieniä kodin töitä, jotka eivät ehkä toistu aivan päivittäin, mutta joiden soisi kuuluvan kasvuikäisen arkeen. Imuroiminen, tiskikoneen tyhjentäminen ja täyttäminen tai vaikkapa perunoiden kuoriminen. Perunoiden kuoriminen palauttaa mieleen tapauksen vuosien takaa. Mä muuten innoisin perunoiden kuorimista keitettyä. Ne oli monesti jauhosia, kuumia ne hajos. Mä en osaa sitä oikein hyviä. Sitten mä myöhemminkin opin sitten, että kun ne voi syödä kuorineen ja jos on vitamiineja ja muuta, se saattoi olla alkuun semmoinen tekosyy, että mä en kuoris, mutta... Mut joka tapauksessa. Niin. Mua nuori mies oli suorittamassa asepalvelusta. Hän kysyi häneltä, joku kysyi häneltä, kuinka asiat olivat luistaneet. Mies totesi asioiden muuten kutakuinkin luistaneen, mutta perunan kuoriminen tuntui oudolta. Kysymykseen, mikä siinä oli outoa, mies totesi: "En ole ennen kuorinut perunoita. Äidillä oli tapana kuoria ne lautasella, niin Kerttu teki tämän mulle, kun mä en osannut sitä. Kun oli kuitenkin pakko kuoria." Lähdettyäni kotoa tehtävää on kuulunut tyttöystävälleni. Pitäisikö mun katkaista tuo sun välilu, kun mä jatkan tuosta.